tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meikataan ja samalla mä kerron tarinoita täältä Kanadasta. Mä en tiedä miten tää onnistuu, että mä samalla höpötän ja koitan tehdä juttuja, mutta katsotaan. Mutta tosiaan tässä 3 vuodessa on ehtinyt tapahtua vaikka mitä, niin mä ajattelin, että olisi kiva kertoa teillekin, että mitä kaikkia kommelluksia mulle on sattunut ja mitä mä oon tunaroinut tässä viime vuosina. Ja näitä tarinoitahan riittää vaikka kuinka paljon, joten tää on niinku part 1 tähän tarinasaagaan. Pakko tähän alkuun mainostaa tätä La Roche-Posayn seerumia. Tää on niinku ihan paras. Mä oon käyttänyt tätä joulukuusta asti ja mun ihosta on tullut niin paljon parempi. Ja vaikka tää on kallis, niin tää on kyllä niinku kaiken rahansa arvoinen. Ja sit Lumenen tällaiset perustuotteet on ihan mun lemppareita. Mä aloitan mun meikin siis tällä Elfin Halo Glowlla. Eka tarina, minkä mä haluan teille kertoa, liittyy palohälytyksiin. Mä hukkasin jo mun Beauty Blenderin. Beauty Blender löytyy. Mut mä tosiaan asun tällaisessa kerrostalossa, niin täällä on aina kerran vuodessa palotarkastukset. Mulle ei ikinä tuu se tieto perille, että milloin ne on, koska mun vuokranantaja ei oikein hirveän aktiivisesti niin kun infoa mua näistä asioista. Niin sitten mulle välillä tulee yllätyksenä, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mutta 2022 kesällä täällä oli palotarkastus ja sitten meillä on tossa seinässä sellaiset summerit, mitkä alkaa niinku välkkymään ja huutamaan ihan tajuttoman kovaa, jos tulee niinku palohälytys. Ja sitten se tapahtui, niin mähän menin ihan paniikkiin, koska mä en tiennyt, että onks niinku oikeesti hätä. Mä asun 8. kerroksessa ja heti kun toi summeri alkoi niinku huutamaan, mä vaan juoksin tonne porraskäytävään ja juoksin 8. kerroksesta ne portaat niinku jossain minuutissa tonne alakertaan. Mä niinku juoksin henkeni edestä. Mä luulin, että tää niinku oikeesti palaa ja sit me kaikki seistiin tuolla pihalla. Mä otin vaan mukaan mun puhelimen ja rahapussin. Niin sit mä olin ihan sillä, että no niin nyt jos mun koko kämppä palaa, niin kiva. Mut sit kävikin ilmi, että se oli vaan niinku palotarkastus. Viime vuonna joskus joulukuussa meillä oli uudestaan niin kun, tarkastuksia täällä. Ja silloin mä olin tietoinen, että ne tarkastaa näitä. Mutta reilu viikon päästä siitä tarkastuksesta, mä oon täällä kotona hengän tuossa sohvalla, niin yhtäkkiä toi palohälytin alkaa taas välkkymään ja piippaamaan. Ja käytävässä kaikki välkkyy ja piippaa ja hirveä melu kuuluu niistä laitteista. Ja sit mä oon sillain, että mitä mä teen? Että palaako täällä oikeesti vai että onko tää nyt vielä osa sitä palotarkastusta, mikä oli niinku reilu viikko sitten, mikä olisi ollut niinku outoa. Että se on edelleen niinku käynnissä, koska ne infoset tapahtuu 2 päivänä, mutta tää oli jo niinku reilu viikko siitä. Niin sitten minä järkevänä ihmisenä laitan äitille viestiä, joka asuu siis Suomessa, että täällä soi palohälytin, että mitä mä teen, että meenkö mä ulos vai onko tää vaan niinku joku tarkastus. Eihän mun äiti voi siinä tilanteessa mitään auttaa, kun se on niinku 6000 kilsan päässä. Mutta tietty munti siltä kysyisi neuvoa, että mitä teen, että palaako vai eikö pala. Ja sit mun äiti niinku kätevänä emäntänä sanoo, että käypäs tsekkaamassa, että näkyykö siellä tulta käytävässä. Sitten palohälyttimet laulaa ja mä menen kurkkaamaan käytävää, niin ei näy tulipaloa käytävässä, mutta voihan se tulipalo olla jossain muuallakin. Sitten mä kurkin vähän ikkunasta ulos, että näkyisikö siellä jotain. Mutta ulkonakaan ei näkynyt mitään ja oli siis joulukuu, eli jo sillain pakkasta. Ne palohälyttimet soi niinku joku 15 minuuttia, mutta mä päätin, että tää on nyt vaan niinku joku paloturvallisuustesti niinku silloin reilu viikko sitten. Enkä mennyt mihinkään, vaikka palohälyttimet soi. Ja koska käytävässä ei näkynyt tulta, ei näkynyt juoksevia naapureitakaan, niin sitten mä päätin vaan pysyä täällä sisällä. Mutta oli koomista, että koko tämän kerrostalon palohälyttimet soi ja sit mä laitan äitille viestiä. Niin äiti auttoi tässäkin tilanteessa. Tää Milkin kontorstikki on muuten ihan mun lemppari. Mä oon niin iloinen, että mä ostin sen. Sitten voidaan siirtyä toiseen tarinaan, mikä ei ole niinku tunarointia. Mutta tää tapahtui mulle viime kesänä, kun me mentiin perjantai-iltana ulos mun kavereiden kanssa. Täällä välillä on kadulla sellaisia jotain haastattelijoita, että ne tekee TikTokiin tai YouTubeen sellaisia niin kuin katuhaastatteluita. Me mentiin niin kuin treenin jälkeen ulos mun kaverin kanssa, me odotettiin siinä meidän muita kavereita, niin yhtäkkiä semmonen äijä tulee sen mikin kanssa siihen meidän luo. Se kysyy, että mitä me ei ymmärretä niin kuin miehissä. Sitten me oltiin silleen, no vois nyt vastaa, kun tässä on aikaa. Niin sillä oli niin kuin kameramies siinä mukana. Mä nyt tapani mukaan sanoin jotain muka hauskaa. Ja sitten
kahden päivän päästä mä katon tän jätkän IG:tä, se oli siis joku 38-vuotias mies, niin se oli ladannut sen videon sinne Instagramiin ja sit mä menen kattoo TikTokia sen muita videoita, missä oli joku 1000 näyttökertaa. Tää mun video sai niinku parissa päivässä 100 000 näyttökertaa ja niinku tuhansia kommentteja. Mä saatoin sanoa jotain vähän provosoivaa niinku lyhyitä miehiä kohtaan. Ja ne kommentit on kyllä sitä luokkaa, mä voin joskus niinku kaivaa niitä kommentteja esiin, mutta siellä oli niinku joku kommentti, että tää tyttö voisi niinku ostaa suoraan lentoliput takas sinne, mistä on tullutkin. Ja siis ne oli ihan hulluja ne kommentit. Mä en ole nyt käynyt katsoa niitä 1,5 vuoteen, mutta vois käydä tsekkailemaan niitä. Se äijä siis haastatteli meitä ja sitten siitä videosta tuli niinku viraali. Ja sitten se alkoi seuraamaan Instagramissa ja se mies on niinku joku stand-up-koomikko myös. Ja se omistaa ravintola Montrealissa ja se pitää siellä ravintolassa niitä komediashowta. Niin sitten se alkoi juttelemaan mulle Instagramissa ja kiitti siitä, että mun ansiosta se sai niinku satoja tuhansia katselukertoja. Niin sit se pyyti mut sellaiseen komediashowhun ja mä sain ottaa sinne mun kavereita mukaan. Niin mä otin mun 2 kaveria sinne mukaan ja sehän laittoi meidät tietty eturivin istuen. Nehän aina roustaa niinku katsojia, niin sit ne roustas niinku meitäkin. Ja se mies niinku edelleen seuraa mua IG:ssä. Ja se ei ollut niinku ihan mun tähtihetki se video, mutta tulipahan sanottua jotain, mikä herätti yleisen kiinnostuksen. Seuraava tarina tapahtuu syyskuussa 2022, kun mun vanhemmat ja veljen perhe oli täällä käymässä. Meillä oli vuokra-auto ja mulla ei ollut siinä autossa niinku puhelintelinettä, että mä voisin katsoa puhelimesta mapsia ja mihin mä ajan. Me ajettiin jossain 4 ruuhkassa. Tää mulla oli puhelin tuossa reiden päällä, että mä näen mihin mä oon menossa. Sitten yhtäkkiä mä näen, että mun takana on siviilipoliisiauto tai olikohan se normipoliisiauto, en muista. Ja siinä palaa punainen valo ja sit mä oon silleen, että onks toi niinku mulle. Koska mua ei ikinä pysäytetty, niin mä en ollut silleen varma, että pitääkö mun pysähtyä. Se tie oli niin ruuhkassa, että mä en edes tiedä, mihin mä olisin voinut pysähtyä. Mä join eteenpäin ja oikealle käännyin niinku seuraavalle kadulle. Mä pysähdyn. Se poliisi tulee ulos sieltä autossa. Ja se on niin vihanen. Siis se niinku tyyli huuti mulle ja noi kaikki mun veljen lapset ja ne oli siellä kyydissä. Se poliisi aika hakkaa siihen ikkunaan tyyliin. Sit se vaan niinku huutaa mulle, että sun pitää pysähtyä heti, kun sulle sanotaan, että sun pitää pysähtyä. Sitten mä olin silleen, että joo, mä en tiennyt, mihin mä pysähdyn, kun se oli niinku täynnä auto ja se tie. Sitten se selitti siitä puhelimesta. Ja sitten se sanoi, että mä olisin voinut saada myös toisen sakon siitä, että mä en pysähtynyt heti. Ja mä sain jonkun yli 400 $ sakon siitä. Hups. Mä käytän tällaista highlight-palettia muuten. Mut joo, se lätkäs sen sakon mulle ja sit se uhkas, että jos mut vielä pysäytetään uudestaan niin kuin täällä, niin mä menetän mun kortin. Niin sen jälkeen mä oon ajanut erittäin varovasti. Ja sen jälkeen, kun se poliisi antoi mulle sen sakkolapun, niin se sanoi joku 15 kertaa, että "Do you understand?" Ja sit mun perhe on siellä autossa tälleen ja sit mä vaan oon sillä, että joo, että mä ymmärrän, että mä tein pienen virheen ja ei tuu toistuu. Ja se oli niin vihanen, siis poliisit on täällä jotenkin next level pelottavia. Ne on niinku ihan kuin sitä jenkkileffoista, ne on niin pelottavia. Niin mä oikeesti sain traumat tosta. Ja ostin puhelintelineen heti, kun toi oli tapahtunut. Kommentoi ihmeessä, jos haluat part 2, niin mä voisin kuvata lisää tällaisia videoita, missä mä kerron kaikkia tarinoita, mitä täällä on tapahtunut. Mutta seuraava juttu tapahtuu tän vuoden tammikuussa. Mä olin menossa sunnuntai-aamuna treeneihin ja ulkona oli satanut niinku ensimmäistä kertaa koko talvena niin kuin semipaljon lunta. Ja mä oon siis se, joka lähtee aina ajoissa treeneihin, että mä en oo myöhässä. Niin mä lähdin sitten tohon motorille ja sitten ajoin joku 15 minuuttia ja sitten liikenne pysähtyy. Ja sit mä oon silleen, no mitäköhän tuolla tapahtuu. Ja sit mun navi näyttää, niin kuin, että siellä on onnettomuus edessä. Ja sit mä oon silleen, no niin, että ehkä tää on vaan tässä niin kuin pien stoppi, joku 5 minuuttia seistää. Ja sit jono taas liikkuu. Sitten mä olin siinä pysähdyksissä 15 minuuttia. Ei mitään, se ei liiku yhtään. Ja sit mä ajattelin, että mun täällä laittaa jengi chattiin viestiä, että mä saatan tulla myöhässä, koska täällä on niinku kolari. Ja mä tiedän, että niinku puolet mun jengiläiset käyttää tätä samaa motoria, kun ne menee treeneihin. Niin sit mä laitoin, että mä oon myöhässä. Niin sitten 15 muutakin laittaa, että joo, että mekin tullaan myöhässä, koska se liikenne ei vaan vetänyt yhtään. Ja mä olin niinku semi lähellä sitä onnettomuuspaikkaa, että jotkut mun kaverit oli vähän siellä kauempana, koska ne ei lähde niin aikaisin treeneihin kuin mä. Niin sit me viesteltiin ihan sikana, että mitä me tehdään, koska me oltiin seisty siinä joku 40 minuuttia ja treenit oli tässä vaiheessa alkanut. Siellä oli ehkä joku 5 ihmistä paikalla.
niin sit jotkut ihmiset sanoo, että ne pystyy tekemään U-käännöksen, koska täällä välillä motorin siinä keskellä on semmonen kaista, mistä pystyy vaihtaa suuntaa. Mut sit mä ja yksi mun kaveri, me oltiin niin lähellä sitä onnettomuuspaikkaa, niin me ei pysty tekemään mitään, me oltiin niinku jumissa rekkoja välissä. Ja toi onnettomuushan oli siis semmonen, että oli ollut niin liukasta, että rekka oli jotenkin mennyt poikittain, tukkinut koko tien ja kaatunut siihen. Venattiin siinä joku tunti paikalla, ihmisiä tuli jo autosta ulos ja mä olin jo vähän paniikissa, että mitä mä teen, koska mulla on muutenkin pieni auto ja hirveä lumimyrsky. Ja sitten, jos mun pitää mennä jotain muuta reittiä, niin mä en ole ihan varma, että mihin mä ajan. Niin sit mä näen, että mun takana olevat autot alkaa peruuttaa. Niin mä seurasin niitä. Peruutin moottoritietä, että pääsin tekemään sen U-käännöksen ja lähteä toiseen suuntaan. Ja sit mä juttelin mun kaverille ja mä olin silleen, että mä en tiedä yhtään mihin mä ajan. Niin se antoi mulle niinku ajo-ohjeita. Ja tiet oli ihan sellaisessa liukkaassa jäässä ja lumessa. Niin se oli niinku painajaisten painajainen ajaa sinä päivänä tuolla. Mut päästiin sit loppujen lopuksi perille ja me oltiin viimeiset, ketkä pääs perille. Oli ihan hirveä, että me molemmat vaan niinku täristiin, koska me oltiin niin paniikissa siitä, että me oltiin niin lähellä sitä onnettomuutta ja sitten ajettiin hirveässä kiireessä treeneihin, koska me oltiin myöhässä. Ja sit meidän valkku on vähän semmonen hauskuuttaja. Niin eka asia, mitä se kysyy multa, se oli tälle, että Linda, et kai sä niinku rukoilit suomalaista jumalaa, kun sä olit siellä, että sulle ei käy mitään. Niin se, että mä olin just ollut jäätävässä ruuhkassa keskellä onnettomuutta 2 tuntia yksin tälleen, että mitä mä teen. Ja sit mä menin treeneen mun valkkuun sillä, että kai sä niinku rukoilit jotain apua, niin se oli kyllä huvittavaa. Kyllä mullekin on sattunut kaikenlaista tuolla liikenteessä. Esim. Välillä täällä on niin liukkaat tiet, että auto ei meinaa vaan pysähtyä. Täällä suurin osa renkaista on kitkarenkaita, koska esim. Parkkihalleihin ei saa mennä, jos on nastarenkaat. Niin mullakin on niin kuin kitkarenkaat ja ne on sellaiset renkaat, että niitä ei tarvii vaihtaa, että mä voin ajaa niillä niin kuin läpi vuoden. Mikä tarkoittaa, että ne ei ole niin kuin hirveän pitävät. Niin sit aina jos on jäiset tiet ja sit jos siihen päälle sataa vähänkään sellaista puuterilunta, niin mun auto vaan liukuu ja se ei niinku pysähdy, vaikka mä ajaisin kuinka hiljaa. Niin tammikuussa mä olin ajamassa illalla treeneistä kotiin, ei onneksi ollut hirveästi liikennettä, että mä olin tyyliin ainut, kuka tuolla ajeli. Niin tos yhdellä tiellä mun kodin lähellä on niinku 100 metrin välein stop-merkkejä, koska täällä on joka paikassa stop-merkkejä. Sit mä ajan tätä tietä, missä on niitä stop-merkkejä, ja sit mä muutaman kerran pysähtelen niihin, ja sit mä oon sillä, että nyt on kyllä aika liukasta, että ajaa hiljaa. Sit tulee yksi stop-merkki, ja mä ajan. Ja sit mä alan jarruttaa, se ei pysähdy. Ja sit mä oon sillä, että jos mä nyt niinku oikein yritän, niin se saattaa pysähtyä, mut ei näkynyt autoja missään. Niin sit mä päätin vaan, että okei, no mä en nyt pysäyttää, koska tää auto ei pysähdy. Ja mä en edes painanut kaasua, se auto vaan niinku liuku sen stop-merkin ohi. Mut onneksi kukaan ei nähnyt sitä, että mä en pysähtynyt stop-merkkiin. Sit yhden tarinan mä oon jo kertonut mun Tube-kanavalla joskus 2 vuotta sitten. Se tapahtui silloin 2021, heti kun mä olin muuttanut tähän taloon mun kämppiksen kanssa. Me oltiin ostettu auto. Eihän meillä ollut niinku varaa mihinkään kalliiseen, niin ostettiin halpa auto. Ja sit tiettyhän ne automyyjät niinku huijas meitä ja möi aivan niinku huonoa kamaa meille. Ostettiin auto, ajettiin parkkihalliin ja tyyliin sitä seuraavana päivänä. Me ollaan lähes kaupoille ja sit siellä parkkihallissa on sikana ihmisiä ja siellä haisee niinku bensa. Sitten me oltiin siihen, mitä on tapahtunut, niin meidän auton bensatankissa oli ollut reikä. Ja se oli vuotanut kaikki bensat sinne parkkihalliin. Niin sitten joku mies oli siellä aamutakki päällä ja se oli soittanut niinku palomiehille. Niin sitten me oltiin ihan noloinen silleen, että joo, et se on meidän auto, he. Se autohan piti saada pois sieltä parkkihallista. Mut eihän sitä uskaltanut käynnistää, kun siellä oli se reikä siinä tankissa. Sitten siellä tulee joku 10 komeata palomiestä sinne parkkihalliin ja sitten me ollaan mun kämppiksen kanssa siinä silleen, he, että ollaan niinku eurooppalaiset tytöt ostanut just auton ja tää on niinku aivan mäsä. Niin sitten ne miehet otti ja työnti sen auton sieltä parkkihallista kadulle. Ne laittoi siihen tankin reikään jonkun tarran, että se pysyy kiinni. Ja sit me mentiin sinne korjaamaan. Ja osa ihmistä oli tullut pihalle niinku ihmettelemään, miksi täällä on palomiehet, onko joku hätä. Ja sitten ne vaan kattoo meitä sillä tavalla, että mitä noi tytöt on niinku tunaroinut. Että kaikenlaista täällä on tapahtunut ja tässä oli vaan niinku pintaraapasu niistä asioista, että mitä mulla on käynyt. Joten jos sä haluat kuulla lisää asioita, mitä mä oon tunaroinut tai mitä mulla on käynyt, niin kerro tuolla kommenteissa. Ja tilaa kanava, jos sitä vielä tehnyt, koska nyt lähiaikoina on tulossa paljon enemmän videoita.
Ja mä myös suunnittelen, että mä tekin sellaisen videon, missä mä kerron asioita, mitä mä en ymmärrä Kanadassa, koska niitäkin on tosi paljon. Mä laitan huuliin vielä vähän tätä Bennett-hinttiä. Mä en oo hirveästi käyttänyt tätä, mutta tässä tulee tosi kiva semmonen punaisuus huuliin. Ja sit laitetaan tähän päälle vielä vähän huulikiiltoa, niin sit mun meikki on valmis ja mä voin lähteä päivän askareisiin. Mä oon myös tästä päivästä kuvaamassa vlogia, niin se video on sit tulossa tämän videon jälkeen julki. Mut tässä oli mun tälleen perus arkimeikki. Tässä nyt kesti vähän pidempään, kun mä samalla höpöttelin näitä tarinoita. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja me nähdään sitten pian uuden videon parissa, joten siihen asti heippa!